Tervetuloa myytin kertojiin. Kaakkoisessa Turkissa lähellä Syyrian pohjoisrajaa sijaitseva Göbekli Tepe on yksi maailman varhaisimmista kivikautisista paikoista, joka esittää sivilisaatiomme loisteliaita muinaisia aikaansaannoksia. Sen sijainti kukkulalla takaa esteettömän näkymän ympäristön aukeille sekä lähistön taurusvuorille. Göbekli Tepe tunnetaan parhaiten sen ympyrän muotoon asetelluista pystykivistä, jotka muodostavat laajan yli 50 temppelin alueen. Kukkulaa ympyröi laajat kalkkikiviesiintymät, jotka luultavasti ovat olleet vailla maaperää peittävää kerrosta aina Göbekli Tepen rakennusajankohdasta saakka, sillä arkeologit ovat löytäneet alueelta kalkkikivilouhoksia sekä vanhoja petroglyfejä. Göbekli Tepen kaivausten edetessä paikalta on löydetty kahta toisistaan täysin poikkeavaa rakennustyyliä. T-kirjaimen muotoisista pystykivistä rakennettuja muinaisia ympyrätemppeleitä sekä myöhemmin rakennettuja suorakulmien muotoisia rakennelmia itse temppeleiden ympäriltä. Ympyrän muotoiset kalkkikivitemppelit ovat noin 10-20 metriä halkaisijaltaan, joiden pystykivet ovat rakennettu sisään ympyrän muotoisiin pienemmistä kivistä koostuviin seiniin. Ympyröiden sisällä on alun perin sijainnut kaksi suurta vastakkainseisovaa pystykiveä, jotka ovat olleet asetettuna suurehkon kivilaatan päälle. Lattiat ovat todennäköisesti olleet myös kalkkikivipalasista tehtyjä, ja seinien sisäpuolella on sijainnut koko seinän mitalta kiertävä koroke, ikään kuin istuinalusta. Temppelien pystykiviin on kohokuvina kaiverrettu eläimiä, käsiä, vaatteita ja muutamia ihmishahmojakin. Nämä kohokuvat ovat sinänsä jo merkillä pantava asia, sillä niiden kaivertaminen on vaatinut paljon työtä, sillä itse kohokuvien ympäriltä on poistettu kaikki ylimääräinen kivimateriaali. Tähän päivään mennessä vain 5 kappaletta useista kymmenistä temppeleistä on tutkittu. Temppelit ovat osittain olleet maan alla, mutta esimerkiksi mahdollisen katon olemassaolosta ei ole varmuutta. Todennäköisesti itse temppelitiloihin on johtanut maahan kaivettu käytävä. Tutkimukset ovat myös osoittaneet, että temppelien sisälle on mahdollisesti vuosisatojen aikana rakennettu uusia pyöreitä seiniä pienentäen itse keskustaa. Tästä esimerkkinä C-temppeliksi nimetty paikka on koostunut 3 ympyrästä, missä vanhin on sijainnut ulkopuolella. Ajoitusten mukaan tämän paikan ensimmäiset kivipilarit löysivät paikoilleen noin 12 000 vuotta sitten, ja seuraavat 2-3 000 vuotta kuluivat rakentaessa sekä korjatessa rakennelmia. Uudet, suorakulmien muotoiset rakennukset ilmestyivät temppeleiden ympärille karkeasti noin 10 000 vuotta sitten. Ne koostuvat jopa 34 kokoisista rakennelmista, jotka ovat luultavasti olleet yhteisöllisiä rakennuksia, sekä pienemmistä noin 5/4 osastoista, joita pidetään asuintiloina. Suurten yhteisötilojen sisällä sijaitsee myös pystykiviä, joten niiden rooli on todennäköisesti ollut sama kuin ympyrätemppeleillä, vaikkakin nämä pystykivet ovat huomattavasti pienempiä sekä nuorempia kuin alkuperäiset. Merkkejä ruoanlaitosta tai tulisijoista ei löydy itse rakennelmista, joten on syytä olettaa sen tapahtuneen näiden ulkopuolella. Itse pystypilareiden eläinaiheisia kohokuvia esiintyy vain vanhemmissa ympyrätemppeleissä. Ne loistavat poissaolollaan nuoremmista pienemmistä pilareista, joissa tosin esiintyy muita aiheita, kuten esimerkiksi käsi. Arkeologit eivät ole vielä tutkineet suorakulmiorakennusten maaperää, joten on mahdotonta sanoa, ovatko ne rakennettu vanhempien kerrosten päälle. Mikäli vanhempia kerroksia löytyisi, se tarkoittaisi, että yhteisö- ja asuintilat ovat olleet valmiina alusta alkaen. Vaikka emme tiedä, miksi itse ympyrätemppelit ovat rakennettuja, on selvää, että niiden tärkeys on ollut merkittävä myös myöhemmillä sukupolville, sillä kaikki paikan rakentaminen keskittyy niiden ympärille. Mikäli itse temppeleitä haluaa ymmärtää, on huomioitava niiden poikkeuksellinen teema verrattuna muihin rakennelmiin. Ja tämä saattaakin olla ratkaisu Göbekli Tepen mysteerin ratkaisemiseen. Palaamme siihen kohta. Paikan arvoa nostaa se tieto, että ympyrätemppelit haudattiin tarkoituksella, ikään kuin yrityksenä säilyttää tärkeää tietoa. Varmuus paikan tarkoituksellisesta kätkemisestä tulee peitekerroksista löytyneistä artefakteista sekä siitä, että pystypilarit olivat edelleen pystyasennossa eikä kaatuneena, minkä olettaisi tapahtuvan esimerkiksi hävittämisessä tai suuressa luonnonmullistuksessa. Mainittavaa tästä paikan täyttämisestä on myös se, että sedimenttikerrokset osoittavat pilareiden päidejääneen maakerrosten yläpuolelle ikään kuin muistuttamaan paikan olemassaolosta ja varmistamaan, että se tulevaisuudessa löydettäisiin.
Vasta myöhemmin paikka peittyi luonnollisen sedimentaation myötä, kunnes se 1900-luvulla löydettiin uudestaan. Paikan tarkoituksesta ollaan montaa mieltä. Eräiden tutkimusten mukaan temppeleiden pilarit ovat asetettu tähtien mukaan, mutta tätä hypoteesia tulisi käsitellä varoen, sillä meillä on varmuus siitä, että pystykiviä on aikojen saatossa siirrelty ja niiden alkuperäinen sijainti ei välttämättä ole enää sama. Tosin tätä astronomista puolta esiintyy useissa muinaisissa rakennuksissa, joten hypoteesia ei pysty täysin sulkemaan poiskaan. Mikäli Göbekli Tepeä tutkii tarkemmin, on itsestään selvää, että vanhimmat osat ovat kiveen kaiverrettu tietopankki, jonka tärkeys on ollut niin suuri, että useiden hehtaarien alueelle rakennetut temppelit ovat säilytetty suurella vaivalla. Tätä varjeltua tietoa on mahdollista yrittää selvittää pystykivien ikonografiasta, joista viime aikoina on noussut esille D-temppelissä sijaitseva pilari numero 43, tunnettu myös nimellä Korppikotkakivi. Tähän aiheeseen liittyen suosittelen Martin Swetmanin uusinta teosta Prehistory Decoded. Tämä on aivan loistava kirja, ja ajattelin tässä hieman käydä lävitse Martinin tutkimuksia. Jätän myös kirjalinkin videon kuvauskenttään. Linkit ovat sekä Adlibrikseen että Amazoniin, ja hankkimalla kirjan näistä linkeistä tuette tämän kanavan toimintaa, ja samalla tietysti nostatte niin omaanne kuin lähipiirinnäkin yleissivistystasoa. Lukeminen kannattaa aina, sanoi eräs viisas mies. Martin Swetman on tiedemies Edinburghin yliopistosta, jonka tutkimukset Göbekli Tepeen liittyen ovat esiintyneet jo vertaisarvioiduissa tiedejulkaisuissa. Hän pitää korppikotkakiveä, eli Vulture Stonea, keskeisenä koko temppelikompleksille ja onkin mielestäni ratkaissut kyseisen kiven mysteerin. Ensinnäkin on syytä huomioida, että kohokuvat eivät missään nimessä ole sattumanvaraisesti aseteltuja, vaan ne kertovat meille yhtenäistä tarinaa, joka selviää pian. Martin perustaa tutkimuksensa Graham Hancockin esittämään hypoteesiin, jonka mukaan pilarissa esiintyvä korppikotka on jousimiehen tähtikuvio, skorpioni on skorpioni sekä lintu, jonka vierellä esiintyy käärme tai kala, olisi tähtikuvio käärmeen kantaja sekä käärme. Pilarin oikeassa alaosassa esiintyy hanhen muodossa tähtikuvio vaaka sekä vasemmalla puolella samalla korkeudella esiintyvän koiran tai suden vastine löytyy samannimisestä tähtikuviosta. Hänen tutkimuksensa eivät ole mielivaltaisia päätelmiä, sillä kuviot pilarissa ovat selvästikin vastaavilla paikoilla. Mikäli kohokuvat ovat esitys taivaasta, mikä on pilarin keskellä oleva pyöreänmuotoinen kappale? Ei vaadi suurtakaan pohdintaa yhdistää tämä pyöreä kappale aurinkoon ja tehdä päätelmä siitä, että pilari toimii ikään kuin kalenterina, sillä maan prekessiosyklin takia Martin Swetman esittää, että aurinko on esiintynyt kesäpäivän tasauksena kyseisten tähtikuvioiden keskellä noin 12-13 000 vuotta sitten. Mikäli oletus on totta, niin onko kalenteri mahdollisesti muistuttamassa meitä edellisestä kataklysmistä, joka tapahtui edellisen jääkauden päättyessä? Martin jatkaa pilarin tulkintaa tuoden esille pilarin yläreunassa sijaitsevat kolme laukun näköistä objektia, jotka tällä hetkellä ovat maailmankuuluja handbageja, joita tavataan eri muinaisissa kulttuureissa ympäri maailmaa. Hän esittää mielestäni laukuista täydellisen hypoteesin, jonka avulla on ehdottomasti arvioitava myös muissa kulttuureissa olevia laukkuesiintymiä, olettaen, että tämän tieto on liikkunut sivilisaatiosta toiseen, vaikka tietystikin valtatiede tässä kohtaa kertoo meille, että vastaavanlaisia yhteyksiä ei muinoin ole ollut. Martin Swetman liittää laukut pilarin yleiseen teemaan ja tulkitsee ne auringon laskuina eri ajankohtina, ja tukenaan hän käyttää auringon oikealla yläpuolella sijaitsevaa eläintä esittävää kohokuvaa, joka on niin ikään tulkittavissa tähtikuvioksi. Pilarin kuviot ovat kalat, kaksoset ja neitsyt. Ja niiden hahmottamiseen ei tarvitse edes käyttää mielikuvitusta, vaan kuviot ovat jokseenkin selkeästi erotettavissa ja voimme pitää hänen huomioitaan tutkimisen arvoisena. Eli edessämme on siis kalenteri, johon on merkitty jokin muistettava ajankohta ja se esittää loogisesti tätä ajankohtaa neljällä eri astronomisella tapahtumalla eli tasauspäivillä. Se mikä on mielestäni äärimmäisen tärkeää huomioida on, että pilarin alareunassa esiintyy teemaan nähden hieman erikoinen kohokuva, joka selvästikin esittää ihmistä, mutta joka on kuvattu vailla päätä. Kuvaus sopisi täydellisesti, mikäli kalenteri on päiväkirjamerkintä jääkauden päättäneestä kataklysmista. Hancockin sekä Swetmanin tasauspäivätulkinnat eroavat toisistaan, ja pitää myöntää, että omani eroaa kummastakin. Hancock esittää, että kohokuvat, siis suuri kuva,
esittää aurinkoa talvipäivän tasauksen aikana ja Swetman puoltaa kesäpäivän tasausta. Olen suhteellisen kyvykäs stellariumin käyttäjä ja en silti millään saa taivutettua tapahtumaa kesäpäivän tasaukseen saatikka talvipäivään. Tietysti voi olla, että yliopiston tiedemiehellä tai maailmankuululla itsenäisellä tutkijalla on enemmän tietoa ohjelmasta, jotakin mitä minä en tiedä, mutta aion silti esittää oman näkemykseni teille. Mikäli valitsemme ajankohdaksi 10 000 vuotta ennen ajanlaskun alkua, huomaamme, että aurinko sijaitsee hyvin lähellä oikeaa paikkaa käärmeenkantajan sekä jousimiehen välissä. Mikäli aikaistamme tapahtuma-ajankohtaa esimerkiksi 1000 vuodella, aurinko nousee hieman korkeammalle tähtikuvioihin nähden, mutta pysyy edelleen raameissaan. Huomattavaa on, että minun ohjelmassani aurinko laskee pilarin mukaisessa muodostelmassa sekä Hancockista että Swetmanista poiketen syyspäivän tasauksena. Talvipäivän tasauksen tähtikuvio on kalat, kevätpäivän kaksoset sekä kesäpäivän tasauksen neitsyt. Tätä Handbag-auringonlaskuhypoteesia vahvistaa se, että pilarin ylemmät kohokuvat etenevät loogisessa aikajärjestyksessä. Koska omat havaintoni poikkeavat tutkijoiden havainnoista, pyydänkin teitä joko vahvistamaan tai kumoamaan esittämäni. Stellarium-ohjelman saa ladattua netistä ilmaiseksi ja se on suhteellisen helppokäyttöinen. Kun olette tutkineet tähtitaivasta, kommentoikaa mielellänne mihin tulokseen tulitte. Kanavallani on sarja nimeltä Sivilisaatio kataklysmin äärellä. Tämä Göbekli Tepen kalenteri tuo jälleen lisätodisteita siitä oletuksesta, että jotain suurta tapahtui noin 12 000 vuotta sitten, kuten tapahtui 12 000 vuotta ennen sitä ajankohtaa. Mikäli ette ole tutustuneet sarjaan, suosittelen sitä ehdottomasti, sillä näyttäisi siltä, että auringollamme on salaisuus, joka on pikkuhiljaa paljastumassa. Kun Göbekli Tepen kaivaukset etenevät, tulen päivittämään siitä tietoja. Minä toivon, että piditte tästä jaksosta. Muistakaa tilata kanava, antaa peukkua ja rimpauttaa ilmoituskelloa sekä jakaa videoita ystävillenne. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.